Se on morjesta. Tässä tää kolmijalka, mä kokeilen. Saada hyvän zoomin tuohon. On kyllä perkeleen. Yksi. Tosi herkkä. Jumalauta, se on herkkä. Tätä zoomia riittäis. Ei toi nyt ihan täys kuoo, mutta otetaan parempaa videokuvaa sitten, kun siihen on koittaa aika siihen. Jees. Vähän vois kokeilla zoomia, niin se Jore sai kyllä sillä kameralla hyvän kuvan. Mä en nyt mitään still-kuvaa tästä ota, mutta video. No joo, olkoon nyt. Moro.